head or anything? As far as I can tell, I still have all 7 of my limbs. yeah. Can you get out? I don't know. I can hardly see anything down here. Joo. Alright, coming after you. Just stay put. Ei, ei jätetä. Ei vittu, no niin. Tää merkka on hyvä. Eiks Jess nähnyt tota? Wanna help me move this cart thing? Help me move it, help me move it. Nythän te voitte vaan kiertää sen tu- I imagined us grunting together. This is not what I pictured. Ne vois ehkä yrittää nytte vaan työntää sen niinku takaisinpäin ja kiivetä samaa reittiä ulos, mutta tosin eihän nää tiedä, että siellä ottaa joku. Hitto, tää on kyllä karmivaa, pakko sanoa. Tää on tosi kliseinen, mä tiedän, mutta tää on silti aika... Vittu sentään, kun tulee ääniä. Wow, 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 wow. Okay? Yeah, I'm fine. No niin, okei, viimeistään tässä vaiheessa luulisi näillä vähän hälytyskellojen soivan. Oh, Nelly. This place is giving me the willies. And not the good kind of willies. Can I offer you a little comfort and reassurance? Vieläkö nämä on niinku ihan fiiliksissä? Eikö tässä paikassa oikeasti nyt ole jo tapahtunut tarpeeksi monta tällaista hyvin hyvin outoa tapahtumaa, että alkais pikkasen epäilyttää, että täällä ehkä on joku. Hitto vie, tää kaivos on ihan valtava. Joo. Vai mitä, olisit halunnut viettää vähän enemmän aikaa täällä? Mitä tää on? Jesus. Tää paikka on siis ihan täynnä. Dangerous shit. Pitää olla hito varovainen. Gosh darn it. Okei, meidän päähän putoo vielä jotakin. Okei, siellä on valo. Miksi tää kaivos on jätetty auki tolle? No tietenkin, kun tää ei oo siis mikään julkinen paikka, niin ei se nyt sinällään ehkä haittaa niin paljon, mut hyi. Okei. Semmonen kiva kiertotie. Miksi tossa on tommoselle... Onks täällä jotain? Se melkein automaattisesti niinku tähtäs valolla tohon. Hei, let's go! Niinku ei vieras mökkiä voitu yhtään kauemmaks pistää. Niinku parempi olisi, jos sinnekin olisi oma köysirata vielä. Well, well. When Josh said cabin, I felt like Abe Lincoln. Where do you see the Lincoln bedroom? Oh, are you planning on getting presidential on me? Yeah. Take a ride on Air Force One? Alright, alright. Siellä on taas Mike ja Emily. Gonna look at the trees, gonna look at the clouds, gonna look at the cabin. Whoa. Alright. Me. Voi paska. Okay. Jaa, mä näen... Joku tuli siihen. What? Hyi saakeli! Sampling the old eggnog again, babe? It's just us up here. Maybe. Okei, mitäs täällä on? Hey, Jess. Mm-hmm. Stay close by, okay?
What's that? This posting says there's some brown bear up here sometimes. Oh, Michael, I have the best idea. What? Let's go hug a bear. Come on, please. Come on. Okei, okay. Blackwood Pines vuoren asukkaat, Alaskan susi, Canis lupus occidentalis. Tämä legendaarinen lihansyöjä on tehokas saalista, joka saattaa hyökätä hirvien, karibuja ja minkä tahansa kohtaamansa eläimen kimppuun. Albertassa susien metsästäminen aseilla tai syöteillä on luvallista vain omalla maalla. Ilahdutte varmaankin siitä, että susikanta pidetään hyvin hallinnassa täällä Blackwood Pinesissa. Harmaa karhu, Ursus erectus horribilis. Jesus Christ, how horrible. Kaikki ruokainen eläin, joka pääasiassa keräilee ruokansa, mutta ei juuri nirsoile ruokansa suhteen. Sen lempiravinto ovat kalat, lohiahve ja taimen, ja siksi harmaakarhu viihtyykin jokien ja vuoristopurojen läheisyydessä. Vaikka harmaakarhu onkin hyvin vaarallinen, se harvoin hyökkää ihmisen kimppuun. Kanadan hirvi. Servus canadensis Nelson. Majesteettilliset hirvet ovat samonneet näitä maita jo tuhansien vuosien ajan, vaikka ne ovatkin yleensä varsin lempeitä dominoivien urosten ärkien, tiedetään aggressiivisesti puolustaneen haaremiaan tunkeilijoilta, mikä saattaa johtaa raakoihin puskujien ja kohtiryntäämisten säväyttämiin välikohtauksiin. Hirvet on kusipäitä. Siis idiotit on elänyt täällä ties kuin kauan kuin ihmisetkin on ollut, ja silti ne ei jumalauta osaa ymmärtää, että autotielle meneminen on ihan helvetin tyhmä temppu. No niin, koske siihen. Nosta se. Yeah. Niin, että välimatkaa kuitenkin on kiikareitten verran vielä. Voi ku kiva. No niin, siinähän semmonen kusipää onkin. Ja lintu. Watch out, bird brain. Rat wings. Oh, poor Mikey. Did the little birdie get your panties all bunched up? Ja ne lens mun naamaan, joten kusipää. Ehkä pikkasen voitte niinku vääntää sitä jumpscare-nappia niinku pienemmälle. Näitä on nyt tullut kyllä ihan tarpeeksi. No niin, viimeinkin. Sending us up here? Really? What? I didn't figure you for the glass half empty type. You got a better idea? Stand back, Debbie Downer. Oh, boo! Show off. Hey, Mike. You've got something on your face. Ah! Boo! Tää ei päädy hyvin. Tää ei päädy hyvin. Okay. Oh, shit. That's how it's gonna be. Noni. Sammy! What? You wanna help me get this fire going? With my clothes on. Just getting into the bath. Oh. Oh, do you need any help with that? Hardy har. Come on. Alright, Josh, let's see if you know how to hook up the hot water in your big fancy lodge. Okei, no, me autetaan Samia menemään kylpyyn sitten ensisessiossa. Päästiin taas kivasti eteenpäin ja mä veikkaan, että kohta tää homma lähtee sitten käyntiin, koska nytten Jess on hävinnyt. Ja vaikka se nyt onkin semmonen ihan pirun ärsyttävä ämmä ainakin niinku aikaisempien kokemusten perusteella, niin ei se nyt sentään se tarvi mennä kuolemaan. Joten yritetään estää se. Mutta
Katsotaan sitten ensi sessiossa, mitä käy. Hei, mä olin tosi yllättynyt. Siis kiitos paljon. Oli ihan loistava vastaanotto tälle Until Dawnille, kun mä päätin uppia sen kokeilusession. Mun ei edes tarvinnut uppia sitä kokeillaan osa kakkosta, niin kun mä älysin, että okei, porukka haluaa nähdä tästä. Kertokaa, mitä mieltä olette tähän asti ollut. Ja meikäläinen on edelleen optimistinen. Tästä voi tulla jotain ihan uskomatonta. Se on pikkasen kauan kestänyt, että tämä kunnolla starttaa. Toisaalta se on kauhupeleissä niin kuin hyvä juttu, tietysti, että se ei lähde niin kuin saman tien siihen, niin kuin, että bam, let's go survival. Mutta tässä kieltämättä on tosi äkkiä ollut se, niin kuin, että hei, täällä on sitten murhaaja. Täällä on murhaaja, niin. Tietenkin se on koko ajan vähän sitten pitänyt niin kuin silleen, että hitto, milloin kohan se tulee. No, ehkä ensi